Siellä on uuden videon pari, David ja aina on. Tabletin rive 2. Joo, ajatella. Näin on jo 2, kun mä teen. Ja siinä on sammutettu valot. Mutta turhaan. Joo, ajatellaan. Mä teen jo 2 näitä tabletin rive. Joulukuussa tuli ensimmäinen. Joo, tää päivä tehdään nyt tabletilla. Ja ulkona on satanut näköjästi. Et, joo. Joo. Ajattelin tehdäkö tabletilla tän live. Koko illan pelasin Xboxia 360. Pelasin yhtään kivaa peliä. Tää huone näyttää siltä, että joku olisi pommi räjähtänyt. Et. Joo, ja taas tehdä tuota samaa tempoa kuin ennenkin. Että tulla tänne ja poistuta saman tien. Sin järkeä siinä. Joo, pelasin jo monta tuntia Xboxia. Huomenna on sitten pleikkarin päivä. No. Se tunne, kun yrittää laittaa tuohon. En ihan sama. Joo. Te varmaan ihmettelette, miksi mä olin näin myöhään nimenä. Sen takia, koska mä pelasin Xboxia. Joo, nyt ei ole kännykkä live. Kännykkä. Joo. Mä tein pikkukuva tohon huomiseen jaksoon. Että joo. En tiedä miksi, mutta.
Joo, älä kysyykö mikä saudi. Joo, ihan hyvin. On treenattu ja nyt on taas sellainen katsoja, joka ei puhu ollenkaan. Ja ei olekaan enää vitsiin näitä vitsuja jonneja. Ärsyttävät jonnet. Mut joo, vois laittaa. HDM ja pleikkari toi Kiitalle levy takaisin, koska joo. Huomenna on pleikkaripäivä. Joo. Lauantaina on Iivani keikko. Joo, miten näin myöhään livenä? No siksi, koska mä voin. Mä pelasin koko illan Xboxiin. Siksi. Ja huomenna on TikTok-live kello 6. Oletko kokonaan? No miltä tämä näyttää? Miltä tämän seinä näyttää? Ja tänä viikonloppuna ei voi mennä äiti tykö. Menen vastaan 7. päivä heinäkuuta. Seuraavaksi. Tänään piti alkaa se kävelyprojekti, mutta eipä siitä alkanutkaan, kun satoi vettä. Joo, en ehkä kännykällä. Tässä on kännykkä, mutta en kännykällä liveä. Huomenna tulee taas kännykällä liveä. Tää on Tabletti Live 2. Joo, niin mun piti laittaa toi HDM takaisin tuohon pleikkari. Miksi sua edes kiinnostaa, että olenko kotona vai en? Jos näkyy taustalla, että mä olen kotona, niin mä oon. Ei sitä tarvitse kysyä, että oletko kotona.
Ei halo. Kyllä pitäis nää seinästä. Mä ihmettelin missä mun JBL-latori, mutta... Huomenna tulee TikTok-livee. Joo. Viimeinen tilaus hankkia PlayStation Plusan. Joo. Matka elämä ja kuolema tuolle puolen. Pitäisikös käydä pikku kävellä? Mitä olette mieltä, että pitäisikös? En mä kyllä iso lenkki tee, mut en mä tiedä. Meniskös? Ja M15. Sääs päätä, mihin aika mä teen live. Jon, onko lomasi alkanut? Ei ole. Ei ole. Vasta heinäkuussa alkaa. Niin kun mä olen tehnyt videon. Että on lomapäivä tiedossa. Niin. Mitä en tajua. Ja miksi sua edes kiinnostaa? No, kato, milloin tulee ensimmäinen kesäloman live, niin... Ja heinäkuussa tulee sitten joka päivä 2 liveä, koska... Niin. Ja syyskuussa tulee taas sama tavalla kuin keväällä, eli livetän silloin täällä, kun mä itse haluan. Tulispa jo paprikapannu hän laitilaan. Hän on edelleenkin lomailemassa aina itäviikon vielä. Sunnuntaina pitäisi tulla tänne. Joo, mä tein laulukanavalle treenipäivän numero 3 hienon pikkukuvan. Se on oikeasti ja piru hieno. Vaikka mä tein se lyhyen, mutta silti. Menkää itse katsomaan.
Ja miksi äänistosta sua kiinnostaa, että milloin alkaa loma? Se ei ole sinun lomaasi, se on minun loma. Joo, mä tein itselleni pelikonepäivät, että milloin mä pelaan mitäkin konsoli. Jos tänään mä pelasin Xboxiin, niin huomenna on pleikkaripäivä ja sitten taas Xbox on keskiviikko ja torstai, niin kyllä te varmaan tajutte, että mitä mä tarkoitan. Ja ajatelkaa sitä, että mulla on jo 7 peliä, eli 100 peliä lähenee. Morjesta. Onko ollut täällä on vaan käyty. Etkö pelaa enää PS5 niin paljon? Jos mä sanoin, että mä asensin itselleni niin päiviin, milloin mä pelaan pleikkarilla, milloin Xboxilla. Kuuntele joskus, mitä mä sanon. Eli jos mä pelaisin tänään Xboxiin, nyt huomenna mä pelaan pleikkariin, sitten keskiviikko taas Xboxiin, torstaina, maanantaina Xboxiin, tiistai, pleikkari, keskiviikko, Xboxiin, torstai, pleikkari, perjantaina Xboxiin ja niin poispäin. En oo käynyt Seinäjoella, eikä mua kiinnosta matkusta mikä suuren kaupunkiin. No, jos sua niin kiinnostaa, että olen ollut. En kerro, mihin mä olen mennyt. Mä miettisin, että pitäisikö sitä pikkukupin jatkossa tuon laulukanavalle. Miten mä voin matkustaa Turkuuseen VR-junalla? Jos mä olen lähtenyt Turkuusta VR-junalla, niin miten mä voin matkustaa Turkuuseen? No ei, Lainilassa ei kulje VR-junia ollenkaan. Ei haloo. Voisiko tehdä noita pikkukuvia? Tänne laulukanavalla. En mä tämän vlogikanavalla tee, mut. Lainilassa ei ole juna-asema. Mitä ihmettä? Mä en tiedä. Lainilla varmaan sen verran pikku kaupunki, niin ei tarvii varmaan juna-asema. En minä tiedä syytä, miksi ei ole. Mä olen jopa ollut yöjunassakin, eli yöllä matkustanut junalla. Yöjuna.
voi voi. Täh? Montako miestä on Lainilassa? Mitä vitsiä nää kysymykset on? En mä voi tietää. Tommosia vastauksia. Kenen sä chattailet noin nopeasti? No, en oo kertomaan. Ei se kuulu tänne. Milloin ees live huomenna on? Missä vietän kesän? Sellainen. Enää onkin sitten 1, 2, 3, 4 päivää enää live. Niin sitten onkin kesäkuun live tässä. Miks sä aina epäilet ne mun olis? Se voi olla kaveri. Käytä aivojas. Monet nää live loppuu. No nää loppu silloin kun tää alko. Eli tunnin päästä. Tieteen niin. Eikö sä huomaa, että tää on vaakatasostriimi? Kun en tiedä, pystyykö striimaamaan pystysuorasta tabletilla. Pystyy kai. Mut jos mä en nukkumaan, niin aingane herätys Suomi. Kuinka monta työpäivää on vielä enää? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 työpäivää enää jäljellä. Ennen kesälomaa. Joo, mä en tiedä mihin mä olen pistänyt toi. Ai hitti, mun piti käydä suikkusuikin tänään. No. Käydään sitten huomenna. Huomenna työpäivä loppuu 12.30. Huomenna on tosi lyhkänä työpäivä. Yes. Onko paprika vielä Kreikassa? Mitä? Ei se oo Kreikassa. Se on ollut just toukokuussa se on ollut Kreikassa. Ei se uudestaan mennyt Kreikkaan. Mitä vitsiä? Mä olen kyllä tehnyt videon, missä se on. Vai missä oli, kun ei osunut? No kato se video, niin tiedät.
Jos sua niin kiinnostaa, niin se on Viitasaarella. Ollut 2 viikkoa. Tämä on viimeinen viikko sen lomailu. Kävit vieressä video. Häh? En mä kyl vierassu. Mä sulin mun oven. Mitä vitsiä sä M15 nyt sekoilet? Jos mä vierasen, niin se tulee mun takapuolesta. Jos kuulet mun puuovi, niin se on mun huoneen ovi. En ymmärrä. Ja mitä sitten jos mä vierasen livessä? Se ei ole sinun tapojas. Yes. Viikonloppuna en mene äitille ollenkaan, koska minä en pääse nyt. Lauantaina on menoo. Lauantain illalla on menoo. Sitä ennen tulee 2 YouTube-videoa. Ja siinä ennen yksi kävelylenkki ja sitten kun kello tulee 21:15, silloin on menoo. Taksi tulee silloin hakemaan meitä Pyhärantaan, kievariin eli baariin. Olen siis menossa katsomaan keikkaa lauantaina. Nyt tulevana lauantaina. Siinä. En tiedä mikä lauantai on konsolipäivä. Onks lauantai? Nyt oli Xboxi huomenna pleikkari. Keskiviikko Xboxi, torstai pleikkari. Perjantaina Xboxi. Lauantaina pleikkari ja sunnuntaina Xboxi. Joo, lauantaina pitäis keritä pelaamaankin. Pleikkarilla. Jopa striimaamaankin pitäis keritä pleikkari. Jos mä pelasin koko aamun pleikkari ja illalla olis loppuillasta olis ei peli-iltaa, koska niin mä menen rokkikeikalle katsomaan mun lempparibändiä kievariin eli baariin. Menossa kattomaan. Ja se on sitten part 2, koska vuosi sitten tuli part 1, niin nyt tulee part 2. Ja sen videon nimeksi tulee Ivan Pyhäranta Kiavari Live part 2. Koska ne oli viime vuonnakin siellä. Et, joo. Se on tämänhetkisen
Niiminen keikka tänä vuonna Ivanilta. Ja M15 pitäisi mennä jo. Poliisi opetti aggressiivisen koiran Heinolassa. Miksi mä näen? Musta tuntuu, että M15 on vieläkin. Vaikka se sanoi, että hän menee nukkumaan, mutta musta tuntuu, että se on vielä idällä. Jaha, mun lemppari TikTokkaja on liveissä. Voi harmi. Just kun mulla on YouTube-live, niin sit hän on TikTokissa liveissä. En kerro, kuka se on. Että turha utella. Hei, mä käyn nyt vessassa, joten jaa, mulla on nolla like. No, ei voi mitään. Trollit ei anna likeitä ikinä, mutta joo. Mä käyn nyt tuolla asioilla. Joo. Joo, ajatellaan 4 päivää enää kesäkuun live. Sitten onkin ohi tämä kesäkuu ja sitten on jo heinäkuu. Mut joo, mä käyn nyt tuolla asioilla. Palan hetken päästä. Thank you.
Ai että, maailman parhaan bändin levy on tässä. Tämä on niiden ensimmäinen levy. Joku trolli on taas kommentoinut tuommoista. Mutta ei välitetä tuosta kommentista. Da-da-da-da-da-da-da-da. Huomenna mun pitäisi vaan pelaa pleikkaria, tehdä pelivideoita. Pitäisi kuvata tarinaa. Tarinapelejä pitäisi kuvata. Joo. Ja sitten on niin, kello 6:00 on TikTok-live. Missä, mikä on laululive? Joo. Laululive. Joo. Ajatellaan. Enää on kesäkuun aina 4 päivää jäljellä. Ja sitten onkin kesäkuun 4 liveä enää jäljellä. Siinä on oikein jo heinäkuu. Ja joo. 3. päivä heinäkuuta tulee 6 vuotta siitä, kun mä aloin tämän YouTube-kanavan. Että joo. Ensi vuonna 2024 on 7 vuotta. Aika kuluu. Joo. Teilläpä se on tämmöistä levyä. Minä tiedän tämän bändin, koska
paikallinen bändi on tämä. Ja tää on Örinä-medalia. Hei muuten. Voiko laittaa heinäkuulle TikTok-liven ajatuksen? Katsotaan. Jos voi, niin pitää laittaa sitä kuunnellaan. Jotain 7 levyä. Ti-ti-ti-ti-ti. Joo, huomenna sitten TikTok-live. No. Trollit ei mua määrää. Menkää ite pois, jos ei kiinnosta. No kohta sen nähdään, onko. Live. Ei näköjäs ollut. No. Katsotaan. Juu, ei ollut 25. päivä. Mitään liveä. Joo, lauantaina tulee taas TikTok-video. Ja muutamat laulukoverit tulee. Joo. Ti-ti-ti-ti-ti. Joo. Tapaamme jälleen huomenna. Vaikka trollit sanas mitä, niin en lopeta tätä mun parasta harrastusta. Se voi itse lopettaa minun seuraamisen, jos ei kiinnosta. En oo ketään pakottanut seuraamaan. Miksi täytyy tehdä tänne se hankali koppia? En ymmärrä. Miksi täytyy? No, anna sulle nopee lähtöt tälle mukaan, jos ei sua kiinnosta. Sä olet trolli, kun kiusat minua. Heippa trolli.
En palauta. Ja lol. Sun kanavalla se ei oo. Mitä janoo, katsottavakaan ees. No en kato sun kanavas. Kävin vaan katsoa, että minkälaisia videoita, mut en taita avata ollenkaan. Näytti niin tylsiltä. Huomaa, että näillä trolleilla ei ole mitään muuta tekemistä kuin kiusata minua. Nonni. Nyt tippus toi Xboxin ohjain. Joo. Minä en lopeta ikinä tupettamista, vaikka kiusaajat sanas mitä. En lopeta ikinä. Minä vaan kuvaan videoina, enkä välinä mitä noi vihajat sanoo. Jaha. Ei katselukertoja. Miksei Shorts-video enää lähe hyvin nousuun niin kuin ennen? Joo. Mut joo. Joo, huomenna sitten liveä kello 7:30. Joo, en tiedä onko silloin mitä pitkää liveä. Ja miksi sua edes kiinnostaa? Ja en vastaa, koska se ei kuulu tänne.
Mihin aikaan tää tulee? En tiedä. Kello 17. Niinpä tietysti. Pitäis varmaan jatkaa keskiviikkona. Sitä Xboxin peliä, mihin mä jäin tänään, niin en tiedä. Keskiviikkona pitäis jatkaa tosiaan Xboxin pelailu. Ja varmaan jatkan sitä peliä, mitä mä tänään pelasin. Vois yritellä läpäistä se peli. Ja en oo kertomaan, että mikä peli. Mä en vielä kerro, mitä pelejä mulla on Xboxin. Niin mä oon sanonut, että mä esittelen ne vastaan, kun mä olen saanut sen tavoitteen. Eli mun tavoite on kerätä niitä pelejä niin 100. Ja nyt mulla on 7, niin puolet on enää jäljellä. Niin. Joo. Joo, kohta on sitten se heinäkuu. Heinäinen kuukausi. Vai miten se Niilo 22 sanoo? En nyt sitten. Mut joo. Mä enkin varmaan tässä kohta mene nukkumaan, koska huomenna on työpäivä. Niin pitäis olla jo nukkumassa. Eikä olla livettämässä, mutta en kerro. Sitä on turha kysyä. En kerro. Miksi et kerro? No, mä olen kertonut jo. En mä ala vanhoja asioita enää toistamaan. Sori nyt vaan. Miksi et voi uudestaan sanoa? No, en mä vaan halua enää. Mä olen monta kertaa sanonut, että mä en jaksa enää kertoa uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Eikä mun oo pakko kertoa, jos ei toinen halua. Ei mun oo pakko kertoa. Haluatko saada bänniä? Mun ei ole pakko kertoa uudestaan, jos ei toinen halua. Ja minä en halua kertoa. Mä olen sen päättänyt sen jo, että jos mä teen videon
asiasta, niin minä en ikinä enää tuu toistamaan sitä nimeissä. Niin. Kannattaa katsoa siis videoita, että tietää paremmin. Sitten ei aina livessä tarvitse kysyä. Ja jos joku haluaa tietää, missä mä asun, niin katso mun kanavan tiedoissa. Tiedoissa lukee mun, missä päin mä asun. Joo, mun piti tänään katsoa mun kaverin Jeesus. Työkaveri yksi video, mitä se on tehnyt hänen toisen kaverin kanssa, niin piti tänä katsoa se, mut vois katsoa huomenna, jos ehtii. Onneksi tää live loppuu ja kohta. Just mä sanoin, että en mä kerro enää, missä mä oon töissä. Sitä on turha enää kysyä. Kuinka monta kertaa pitää sanoa, että mä en enää toistele vanhoja juttuja? Mut joo, jos noina jatkossa tulee kysymykseen, että missä on töissä, niin en reagoi enää jatkossa, että sitä saa ihmetellä, että missä mä olen töissä. Mä sanon, että mä oon salaisessa paikassa. Näin on. Mut joo, minä lopettelen tämän live tähän, koska kello on aika paljon, mun pitäisi olla jo nukkumassa, koska huomenna on työpäivä ja joo, huomenna on enää, niin kuin tällä viikolla enää tiistai, keskiviikko, torstai, 3 työpäivää enää. Ja torstaina on viimeinen työpäivä, niin kuin aina. Joo, sitten on pidempi viikonloppu ja lauantaina mulla on tekemistä illalla ja joo, näin on. Mutta joo, nähdään taas huomenna. Huomenna tuleekin jo 7:30 live, että joo. Mut joo, se on sitten morjens!